Morjesta vaan kaikille ja nyt sitä ollaan Tampereella ja kohta lähdetään viemään videoita liikkeeseen. Täällä ollaan, Tampereella ollaan ja kohta lähdetään viemään videoita tänne videoliikkeeseen kohta sitten. Hyvin matka meni ihan mukavasti. Kohta päästään. Saadaan elokuvia videoliikkeeseen. Tampereella ollaan. Ei muuta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin kohta. Elokuvat divariin. 5/5 kaikille. Täällä ollaan. Hyvin matka meni.